mä täällä. Ollaan täällä jossain järvessä. Mitenkäs tuolle nyt paskapurkiin? Mitä helkkaria? Mennään tuonne. Me kohteeko lähdetään kioskille vai mitä? Mitä me ostetaan? Ostetaan sulle mukaan. Tai emme tiedä oikein mitä me ostetaan, mutta kiva. Siis mä en oikein tiedä. Mä en oikein tiedä tämän päivän suunnitelmista. Mut vedetään me tehdään huomenkin joku vakkapari. Vedetäänkö me huomenna vlogiin? Mitä? Tehdäänkö me huomenna vlogiin? Nyt vedetään me ollaan täällä jossain kalliolla ja kohta tulee kakkaa. Veti auto, mä tipun. En. No, minä kiipään itse siitä. Voidaan varmaan hauskarai. Ja huudellaan tuntemattomille ihmisille kaikki. Tässä on vetsä. Surprise! Kinder surprise, motherfucker. Kinder. Tää on... Help! I'm dying here! No you. Sitä videon alkuun tulee vaikka. Ja mut tehdään nyt niin, että minä lopetan tämän videon siksi aikaa, kunnes pääsemme jotenkin järkevämpään osuuteen. Ja onnes uskallan kuvata, kun tänne tuli jotain jonneja. Yksi oli mun mun siskon kai iso. Nyt tuolla on Leevi. Siellä. Se nyt menee kioskille tästä ja varastaa tännekaan. Me pitää tästä silmällä. Ja nyt tän. Ei turha meinaa mennä sinne enää. Se menee varmaan ainakin tonne. Kohta kuvaan lisää. Ja olemme meidän pihalla. Eti. En tajua mitä. Sieltä tulee vetse. Ja tänään Johanna, äiti ja Tarja menee Heselle. Ja mä menen mukaan. Kiikun kaakun kakka. Mä haluaisin olla teline pallohippaa. Mä Ihalan koululla. Mitä vittu? Joo, tai sit Vaisaareen. Mitä me siellä tehdään? Evoluution tulos. Kävelevä mukku. Sellaisia on. Ensimmäinen kuva. Toinen kuva. Toinen kuva. Toinen. Täällä on otettu siellä. Sitten herra Arttu lutkuttaa jäätelöä. Hyi saitana, se on rumaa. Mitä helvettiä? En mä mitään tollasia kuvia halua nähdä. Hyi sairas saatana. Rumaa. Ota kuva. Mä oon vittu ottanut koko video saatana helvetti. Tuli tossa. Olitte katsomaan peiliä äsken. Vittu! Kohta me mennään ruinaamaan vältiltä rahaa, että päätäisin vähän kioskille. Helvettiä veiti sä teit! Onko se toinen puppu? Nyt on vuorossa. Aika hyvin meni. Evoluution tulos. Itse pukeva Jaakko. Joo. No ei. Buongiorno principessa! Mitä se tarkoittaa? En niitäkään tiedä. Tästä. Voi perkele. Peetille soittaa joku idiootti paskapersi. Mummoseko. Mummoseko. Moi. Papsiko. Mä vittu. Mitä ruokana? Vittu se menee syömään. Saatana vittu. En anna se mennä syömään. Mä tapaan Veeti ennemmin. Nyt te Veeti ja minä Erkaan niin. Tuntia tuossa. Pesäpalloa pelaava Veeti. Kato. Sinne se Veeti. Tuli mua päin! Doi diitsnaats juttu on vähän mennyt jo liian. Veeti, tuu hakemaan sitten! Sanosiks äsken jottaja? Selkeä. Ha, Kari!
Mä lopetan tämän videon kohti laakkuun. Mutta Veeti, moikka, tuu hakemaan sit kotolta. Kato tätä. Nyt lähtee rockshotti tolppaa päin. Vitut, mut mä menen nyt, moikka. Tässä on Vetse ja Rasse Gamer tessijuttu. Eikö se on Ryssä-Rasse? Ryssä tessijuttu. Ota vielä. Tee nyt. Okei, nyt heität se pallo. Eli me ollaan aika hulluja, koska me heitetään pallo yhtä ikkunaa. Vittu hampari. Tuohon ikkunaan tossa. No niin, heitä. Joo, juostaa tonne. Näkyykö se? Noniin. Ryssä! Eikö tänne? Tulkaa kaikki tänne. Heitä aika kovaa. Tai älä niinku. Heitti. Me tehdään se ehkä uudestaan. Ihana kesä saa. Ja teemme sen jutun uudestaan. Mutta nyt vähän varustettu. Joo, mä teen vähän varustetumman. Mä heitän. Jaskari Palmelon heittää. Ryssä. Eikö heitä läheltä? Niin tuosta taas tonne. Se on kuvattava läheltä, kun se osuu. Ota. Älä vielä heitä. Heitä nyt. Nyt. Siis se tapahtui. Se tapahtui jälleen taas. Rasse! Meidän helvettiä rasseja. Taas uudelleen, en tajua miksi. Mä jätän sun kypärän. Tääkin sun kypärä ei ota tästä kukaan. Eikö tonne? Rasse heittää. Joo. Aika kova. Ei osu. Noniin.